V-päivä. Mä tein semmoisen pienen vertailuvideon tässä. Kaksi tankkia. Rommamäiser Plussa, RTTA. Ja Rommamäiser Tita, RTTA. Ja sitten tämmönen perustripperi Bonsa, 24 millinen. Katsotaan, miten ne tuottaa höyryä. Mutta niin kuin, ensin näin tämä vaihto. Aika siisti. Darth Vader, come to the cloud side. Sitten puhaltaa vielä, se on modi ikäs. Aika siisti. Jaha, aloita tämän ripperillä vaikka. Kaikissa on 100 wattia teho. Aika mukavasti tolle. Hyvin tullut maku. Ja mukavasti tullut klöylsejä. Tuota paksua viljelijä. Sitten Rommamäiser Plussa. 100 watts. Voit näkyy. En koko vittu logo, mikä kakka on laittanut tuossa Fallout logoon. No niin, nyt. 100 watts. Tämä on 30 millinen. Aika mukavasti tullut makua ja höyryä. Aika paksua höyryä tullut tästäkin. Sitten tämä kattila, Rommamäiser Titani, 100 watts. Ja mulla on ilmanaan tuommoinen pieni pyröri. Tarkena homo. Ei ole pakko, jos ei tahoa. Kuitenkin. Tämä on 40 millinen, siis niin kuin näin, 40 millinen. Noissa on olevina alienit. Ja tuossa Rommamäiser Plussassa on tuon Olli Pöytäkankaan tekemät framed stability. Mutta joo, just a second, pitää hakea lisää modia ja erikokoisia rippereitä, niin se on täydellinen vertailu.
No niin, otetaan sitten tuota. Tässä nyt ei voi sijaita wattia, voltit pelkästään, mutta se on aika lähellä samaa 100. 100 watts, vittu 100. Nyt tuli yhdistettyä oikoteita liikko. 100 tuli 100. 100 watts. Tässäkin on tuota. Olevina aliinit. Aika lailla samanlaista kuin tuossa toisessa klippissä. Mutta en muista vittu sanoinko. Tuossa titaanissa on claptonit. Ei ole mitkään fuseelit, eikä aliinit, eikä French step, mutta vittu beaten down. Nyt siis 30 miljoonan ripperi. Temple. Valoa tässä. Joo. Se oli semmoinen 30 millinen rippi. Tästä käy wattiloita tiiä. Saattaa olla vähäisen wattia. 3, 2, 6, 6, 5, 10 akkua. Sarjassa. Ja Mason 40 millinen klippi. Siinä on kanssa klamptonit. Samanlaista kuin tuossa titaanissa. Pitäisikö se tuo nappilukko ottaa poikki? Sitten paremmin tuli. Tämä höpö laite taisi voittaa tämän kisältä. Dragonikki onnistui jopa. Semmonen vertailu. Mitenkä? Mulla on semmosia OBS Engine 2 on kyllä jossain tuolla piilossa laatikossa. Seuraava vertailu voisi ottaa senkin mukaan ja sitten tuon pienemmän aroman maiseri, että mitenkä ne keskenään niinku taistella, kun ne on vähän niinku samaa koostelaista. Tuossa on vaan yläilmat ja tuossa on no perus Rommenmeiser ilmat. Ja molemmat RDTA:t. Joo, niistä mennettiin seuraavaksi vertailu. Tämä vertailu oli tämmönen. Illalla, jos en oo ihan kivuun teurastamaan, niin soitan tehdä äkin hyvällä tuulilla. Toverinen viikko. Viisi toveria, niistä joku. Yksi teille varmaankin tiedä. Ei tehdä mitään koko illan toverielokuvaa. Mutta no en tiedä, saattaisin tehdä semmosenkin. Ois olla ihan kivaa. Maistella nestetä tunti vaikka. Se pitäisi olla ehkä live-videosta. Ja pitäisi olla joku kaverikki sinne juttu seurana. En tiedä, pitää kyseillä, tulisiko Huttusen Timoa tai joku. Kakka on hirveästi ennen höyryttele, kun se lopetti höyryttele.
No ei puhuta kaikki kamppuksi. Siitä ei ole höylykaveriksi. Tuossa juttusarnalla. Tää kyselee. Kun saisi jonkun kaveriksi, sitten voisi tehdä vaikka live-video joskus. Tosin se on vähän erilaista tehdä pelkällä puhelimella. Eiköhän se onnistu sekin jotenkin. Mutta tämä oli tässä. Pysykää höyryssä.